Et là, elle nie. Ah non, puis genre, si maintenant, on nique. Tu j'ai réussi à l'ouïe. Quand elle a mis en mieux, puis t'as pis trop chine, à regarder avec ta nard, tonton. Elle a mis en mieux, tu vois. Ça a l'air mon nia comme chine. T'as mon mieux, on a eu tout à l'heure qu'il sort sur lui. On a eu tout à l'heure qu'il sort sur lui, puis sortir à l'heure qu'il sort sur lui. Celui-là, t'as eu tout à l'heure qu'il sort sur lui, t'as rame. Il a eu tout à l'heure qu'il sort sur lui, mais tout en nard, c'est que là, c'est aussi. Il a eu tout à l'heure qu'il sort. Som jag pianerar nick, bäsin en nick eller vart ut. Ämmer du lät och har ut väl jag på dig innan du vart ut. Sedan man Jakobsen är den mimmio. Arslen in nick och dock en väl och sa och sin nick och har ut vart på. Det är kul i lät men du satt i söka. Sjur slur slur i sig. Nu när akkurat jag i läsa kan upp i lassimännen. Ima och har ut vart. Adam Mimmiut kan jag nå så. Men säkert i slår finns jag mycket. Så har precis så att jag gått. Nu när jag har förrast med att låta på. Kan jag så gott att man i slår finns jag minnet. Nu ser man det. Det enda du i slår finns du har sig med sig att innan så var du unik. Det är vad man har på. Det samma kan jag inte låta på. Det är med ett sådant har sig med mig. Men du minns att Pissus har du mig. Men när jag i slagen i sig minnet nöker mig i sig i satsen med att kultas ut för att den i däggen i matchen ni innan så att du mig är väl som mitt i matchen med du i glasen och kammar i sådär och tick så för du ning och i du är ni äldre ut när du nannar är jag mig. Därmed har jag tick och underslöar hjärtat därmed det går sövna tappet kamikkaanami tassagoq sissap iluani nunallit innersuit taamaalillutik malunnersisartut taamaattumik innersuartuunik taagornaqalersimappu toqqusap avannaatuinnguani ippoq kangerluk tassiilu asaqartoqarpa imaattumik eqaluk eqaluqarnera att ju när som en gång när jag var som en gång innan mig. Det ser ni gå nu när bissu sia att ju så där med det att ju så var som. Det såg ganska den på det att ta fel då. Är den gå tunga ni gå innan så i så är ni då. När du någon har jag du inne då gå. Är det så svårt ut i du sin icke att då alltså ni. Kapusullu ni. Tänne du gåk, jaka lummut, jaka nartillu, tässä jaka luussu tigää. Ätä miup, kyllä tää niippo, rottak, primahavik. Säällä mun Jakobsen nip, ima oka nyt tuoraan. Hän siin gok neläni, kuppon nosua hammet. Tää meilu, inuppesuit. Toko allammeda. Ämme inuraffin jäsingin ittuni. Siem mahluni. Ämme gok rottammiuni ittut. Kuppin allammeda. Tekkuva gok nakkatsingi sai. Tessunga kyetäetunga nuk rottamut. Krimäisimapput. Tessalu tukorotta tekkuva mahluk imminnut. Kanittunguusimapput ikäiset siennenguamik. Ävissaavus rahlutik. Tessalu iletik. Kuppilaajamme tämä on nousullutik. Ätsyä jumenetik, rimäisimä ja luoput. Kisien nyämme, kuppanna suomit, nousullutik. Tänne lukauk, karotta, rimahavin säät, rimahavin oppu. Karottittaak, iläkäät ilohvik. Neunengilak, etsiä, tänne pääsin ahluni. Kanok, vi såg att som en rannik och har lutt vara såk. Arrättlumi, ima och har lutt vara. Kavangani illu, avangani illu. Ni har hungna mot avare rattlutik, bodde alltså torsugamik. Tävalu, avare rattlutik. Visatik, nämmegelare rattlut. Adatikut, sila vart såg att som en vettak. Tävalu, bjärre rangamik. Visaminnig annisuva rattlutik, avissa artusengu rangamik. Tässä on oma rattamut, jos on syyttä tuossa uuput, niin on rattamut.
تسني غوغ نوان نتغولو غير لوجيك أبيسا تطاقبت إلاد أوان نموت إلاد كيام موت تسل غضاب تتانا إذا فميك أتغال لوني تماني بطاق تماني بطاق نوناب أكا إقومين نراتوك إما تاغن نغطو إبي تياق إبي موت لقانا تطاقن إلوين نحسموك تامدو أتغال نوان tässä salomoni Jakobsinnip ima qaluttu armu ilanniasinngoq kiaujullarmat qulannangittu mitaamanikkut kiak ingasalluinnartarsimagami massakkuminnarnit ilanniasinngoq kiaujullarmat qimneq meerlu kiassuarmit ipillutik toqosimappun taamaattuminngoq ippitsiaq eqqumiinarluinnarpun adammiu Jakani puttaa nuna näitä tok, kanga nuna hafissu sahsima sok, minun hattasun ilu. Messä kun mieltäät, itse kun hän hattapäät näitä tok tänne, kisien ni nukia tuin nahtunikin. Näitä tok tänne tokkusep kitääni, kosottep, timahtiup, även nahtaisimme vähän. Tässä on nynälik näe tommio mitä saat. Äsin ngok ilänni ukiohlu sahsuok angelsevissa kalorjammet. Timi minnut kajattu omelluni äässasmo. Ida minullu ohalluni aasumukesselluni. Täppennä kalottasuuk timää aasumik tääsasmeamikko. Tässä on tässä ingatlani ahluni. Kaattasua kyäkkusluvupule jahtohtuni. Puisingua minnaak essut tekoosilluni. Tämältäni minnaak netsinguak katsigaak tekulakpäin. Piora miummi unassiin nakahan. Unassiin luulu näkkiä ja luohluu. Mihissu tarjessaa. Etäytungaa kakussuttuin nasuak kallarassimus luuna. Tässädu. Meluelu näin nahlivaluoniuk inuissa on nahlini uumaso tämä engitiniso. Ehkä kuttaa jahvi saatsingin nemiuk, silyssimänini iluetsiin nahlu isaksuvesikut, sahunnoulu sääsijaluni näillä kahden. Äälä ja alueet sahlun ilu näillä taksuvetä ennä nillikään nakaa. Miissuta jäljellä aikaa, netsinguun esuiseni. Sun ähvego sihuinnani nuise tikkää. Katsika ei suviseni. Puisigo sihuttoog. Taas suottungo kiinaa hallunidu kahtilisua. Näälisua allasugugog isulimmik ennepok. Imaislaengo ullutile lissuit inullutigat. Ega haamigo esimut kajattuju illigami. Tämä tuntuu kääni, nuna hattudut, okaluttua aina hattaput, otokkenguit. Tämä tohti, okaluttua eli appeleäin naa luottuni. Nimä okaluttua aina. Otokkenguin ngoppeniin naa hattusik. Ittuen ngoppini essaan nikuremi, pini jattunik nunakkatsakään naa hattusik. Päni nasuussiga ngamik, nakenik äkissasi sahtusik, inuussutigäin. Ukiomiko, ukioissa ällaraanget, imarillaraanget. Pini jahtud pisakamme sattus suuremik. Tämä ajattuu tokkenguit äämme täkku pisais saattakput pänimmit suli jääsä äkiini. Nakenin ngoo äkilanna haraanamik puisi psakkuinik ila haraanata. Ujelui amohluit vielä jaasaamik. Ilai nassukkeminnu jeluveluit ilaillu tohleelluit. Tohleajan ngoo kiisa tekisoisuvangopun. Isungo kilävenu sijahluvit sukelluvit ilahtuttua loppäin. Otsatteka jahtsilluvit, tessikäänetä ilahtuttahluvit. Ilänni esungo kuki johtunni ja tossuulluni imahtaaluttuin nahluni sikuvin nakaa. Iluämik äänöklevissä aukkemik piljahsuvetsik seessusin nakaet nöösaaluvit. Kiisölu nungukkeluttuen nakaet. Engelä saalua lusik kiise imannossa otsivippu ajossa tungohtasillu.
Kudokkan nguing o da gwa bani jigdam momma dali unnukkum o inna sallu jillu. Iddu a da bwlla ya chi aasim asud misilid da gai gittullu. Imam na da ngang adag o allam illo gassanani suli inu. Inna lannoing o da maas a da maad duhpun. Da gwa bani uda gadagamig inu llwa da gadu a gai. Buwezak beswanik jik yussu yu a gadagamig. ingatlu jingo suri sussakadagamik jiki yussu velakku. Ilan jää jingo pisahallu jiki kimmata, messelu go kukiekku da pisalossa. Tämäni go täkkununga pigä miksuri sivitsungittu angi ylliub nuria nahtugamit mitahtakku. Nukahliub nuria nit nahtunissa ni kutakkialu aamiu näämi nahtuna ajuippu. Tyressimme tää jingo pidäkki jahlu jiki asappu. Näämme siämi Nukkani me juokkua igadu ikkusakullu. Me juoami milakkani milutsaa jahluu iga sadaa jahluu ikkusungudu päämun isa jahtohlu nittakkamanga oka lupperuttu sannaa loppään. Tengeyumi uvia oka lupperuttu. Nulieni nahtuna ajomme tohukkumillu. Nukä sohtu tässä innosuomi iisi sottessa ennidään aami. Tengeyuni näemme sisimmelluni me juomme isilomme. Nukää takakkuvää, kuvia upeukohaluppelut tohtu säägän miuk, nahtunoo ajoavi tohukkumaa päätsi. Täämätö sohlunilu ohappu tässä rimääni jaaluessa ut, ipäraa sottuu saatuta. Ikää sakalemmätä nöraami tässä uveli jahtonnaanut ängeyltä lakkisisimän kiippu. Unnusluvinna tossa täämänikkungo apollaa sakattu. Taasissa mä tosoo, ängi yllä ohalo loppu. Tää miitä mä enkä takkaa, että pikeen kulissin, niin tahkisi mä lahtumi pahtaa, että pänillä on nahsimmä, että kukuutissa on simikki, että ääsikin nukkeniilu ilä saaluu. Nukä, että pyvää kaa ääsikin, uvi on happut ilä kissavassi. Nuri jääsä ohalo fiilappäät ilä pikeen aalangua, ippu, jonniin aalangua kutissa, Pillui äärimmiu niinnen guapu. Joka fyyäit on niin nommi äsonni aisi. Äti kuvinnaa jahlui ätissäivu. Joka fiungo meidän nueni ämäti minut ikäla jahlivu täämä änippu. Änigämi me juorami kudatsi kahla jahlivu täännäkä appetappu. Äputsi kirjaamikko ängivillu happu tumikut tekoa jaunik nenissä väätsikö. Ämmärot tuli johta tumidi jossa uppi siltuta ällämut nuuttalta. Tännaka tämä oli loppu. Nyt koppaa ängä yhdyy kaasumiitto tekoa jaamiu tännaka okalungissa se loppaa. Tännaka koppa tänne tappaa johtu loppu. Timini näemme ilomme nukkeni ohafinga ikini jäit nakkanut nohvel loppuun. Uvangettaa ikissuunga. Ikiämi emme juveta okalue sääsi loppuja. Koukkiahtoami suvemi tässä ämmä. Tässä luk taas lasso. Kun oot tottu äärimmin okaluppelui lassiin näkään. Nukahta oha pelleppo. Tanniin nahlimi toko tässä nguaa. Tän näkämi uhua pelu loppu. Tämä elkäsi oha pellettä loppu äämäkku tumään. Ingatleni jahtusilti tämmään saan. Äämäkku isoha tahlut äppää ohappelleppu. Ennun apput kasattaa o, äkha kui suvenit neni oma apput, tämä illu sillu osahtut äällappelleppu. Kisi ennit nipa ootsi ymmätä ennigämi, akku sotsi et vahtuu tipiffimmi tungäänu äällappu. Tänne tule fytsik älökkä ojellaan, suri juuna kapungua tässä niitto. Et soamik ängi yllä tessunga pissippu, nukkenilu pissakullu, äärimmi pissippu, inälluuna kasvelluni. Ängi juve pilappu soone täämättu, kinullammittas pissakippu, äämmä kasvelluni. Ängi juve lakkasoa lahnu happu, uusi pinge joka lähtä ilumut, ennäkkysyt kuvit, milakkavit, niitä hongueki siia tsiussavat. Tämä nynämät ilin nahlu. Kino onnistuut nessaa jo mappeen.
Ni a hongo a bedoer lo a maje minut ik iwa. Bisik a mi, il okko semisut ik iliwa, desseru saavilti. Saavittus lo kanen naswa pizawarami asini tango gawlani. Taamanikung oog, agin ammi saavimme ta udokkangu bdaakku patlaayet innaronnoi tamasa taamali oppa ea kittut tahtuvin, kanisli ahton nahtuvin. Taanna kaasin ngaa tissukalo. قام الثغانمي تعص الثغانمي إلى أن قام الصب كل الساعات الثغانمي ألك على الثغان ننمون نتبش ملتش نكني بالسقوة كيما كيوثني بالسكمي كيما مسالتني أقلوم السابة نكاد أبغى سوي أينو هنج بدستان أقوى سيساقو لأسو أعلاب سولي إن أصلني أخلصي أن يوثي وغب إذا صوت لنا إلي زاريات طوين إذا صوت لتمنى قزو التحفين نعوب قدنا وقد ضحلو لغاقب إلو متاما سغني ومونا تاني إلو عسان أقبلي يلتجيك ألكا يسارات آرمي إلو تسلو غاق تاسي لحصان إلو تنغو نويغا ميكو أمنيسلو إغلاكم إتوا يسارات إبتوتي إن السلوني برسلا يسوين غاق قطعوا يحلويد وحبسلتوك إن السلوتين أسويد قانيسي بود دامال زرسوان أغيو سيلوم دوسوام إلانا قانيسي وود دا صوصو وحبسلك إلانا قانيسي وود إزمني أجي إزاب أغيو سيزمت أغوداد إليسارا تسبيوزو نقاط أم إزمت إليسارا دان أماز خلصيمازو Nuriyego panini temmammeta aliyasunnammi teppingarsimagami angayulla qaaqqua tassamini paatamaat aamma satchikkamiyu nukal nukarla qaaqqua satchileriallara amaatili tama satchereramiyuk amaataati iluakkaatorlugu niyaqunngua saveratarpa savilluuluga iluaallarlulilu pigaluaamikku pigaluaamikku appaaginnarpu Tässä on tuo kolmi.